Hei, missä olet ajatellut jatkaa opintojasi peruskoulun jälkeen? Me kerrotaan sulle 5 hyvää syytä, miksi sinun kannattaa valita Virtain lukio. Virtain lukio on tunnettu laajasta ja laadukkaasta opetuksesta. Esimerkiksi matemaattisia aineita voit opiskella 28 kurssia pitkässä matikassa, 14 fysiikassa ja 12 kemiassa. Näin laajaa kurssitarjontaa saa etsiä suurennuslasin kanssa. Opetusvälineet ja metodit on meidän lukiossa huipputasolla. Esimerkiksi koko fysiikan ja kemian aineiden opetusvälineistä on juuri uusittu ja se mahdollistaa laadukkaan oppimisen. Lukio-opiskelijana saat kaupungilta myös ilmaisen tietokoneen. Aika siisti juttu. Lukiossamme opetus on aina henkilökohtaista. Pienet ryhmäkoot mahdollistavat laadukkaan opetuksen. Sellaista ongelmaa ei ole, etteikö myös henkilökohtaista apua saisi aina kun sitä tarvitsee. Virtain lukiossa voit yhdistää opintoihisi myös urheilua tai kulttuuria. Jääkiekkokursseja on valittavana 3 kappaletta. Voit harjoitella parisadan metrin päässä sijaitsevassa jäähallissa yhdessä muiden kiekkoilijoiden kanssa ja jatkaa opintojasi treenien jälkeen suihkun raikkaan. Musiikkiteatterin kursseja puolestaan on valittavissa jopa 13 kurssia. Tämä on loistava mahdollisuus, mikäli harrastat, tähtäät jatko-opintoihin tai vain pidät teatteri- ja ilmaisutaidosta. Kyllä, tällaiset harrastuskurssit ovat mukavan lisän opiskeluun. Seuraavaksi täytyy nostaa esille, että lukiossa voit suorittaa kaksoistutkinnon samassa rakennuksessa. Niinpä, lukio sijaitsee samassa rakennuksessa Tampereen seudun ammattiopiston Tredun kanssa. Vireä kampus kouluttaa joka päivä yli 220 nuorta. Virtain lukiosta on hyvä ponnistaa maailmalle. Valitse siis sinäkin opiskelupaikaksesi Virtain lukio.